Hyvää päivää. Jo kolmas kerta. Mikä? No, joku kurkkaa tänne, mutta ei uskalla tulla sisälle. Olis niinku... olis kuka? No kun en oo ehtinyt nähdä. Aika ihmeellisiä ihmisiä. Oi, oi, anteeks, anteeks, anteeks. Ai niin, joku soitti sulle eilen. Kuka? No ei kertonut nimeä. Aika huonot tavat. Mutta mä kerroin sille, että et sä oo enää kauaa täällä. Etkä saanut, minne mä oon menossa. Totta kai. Eiks mukaan ois saanut? Miks sä sanonut aikaisemmin? No en mä muistanut. Oliks joku tärkeä? Mia! Lähet sä jo illalla? En mä saanut muutettua sitä lentoa. Mun on pakko odottaa aamua. Tunnet sä edes ketään sieltä Prahasta? On mun siellä pari kaveri. Ne lupas vielä auttaa mua etsiä jonkun kämpää. Ja kauan sä aiot pakoilla sitä Ramia? Loppu ikäs. Hei, please, mä en nyt halua ajatella sitä. Lupaa mulle yksi juttu. Jos se seuraa sua sinne, niin mene poliisille. Joo, joo. Kunhan pääsee ensin pois tästä maasta, niin katsotaan sit mitä tapahtuu. Hei, me laitetaan tässä just sun lempiruokaa. Vähän niinku sun lähtös kunniaksi. No hyvä, mulla onkin ihan kipeä nälkä. Hienoa. Itse asiassa mä oonkin päättänyt jäädä Suomeen. Oot sä nyt ihan tosissas? Joo, joo. Mut en mä vielä tiedä kauaksi aikaa. No mikä sut sai tekemään tällaisen päätöksen? No, mä nyt ajattelin, että kai se olisi ihan hyvä olla välillä vähän kotonakin. Jos se nyt ylipäätään teille sopii, että tänne tulee joku häiritsemään teidän kuherteluja. Oi Mia kulta, totta kai sä voit jäädä. Hyvä. Joko sä oot kertonut Sakulle? Oi nuudeli. Hei, rauha. Ei tehän se huomenna. Mia on hirveinen. Have a nice flight. Thank you. Terve. Hei, kiitos. Prahaan menossa. Joo. Kaunis kaupunki. Ei, mä pyydän nyt. Ihan hiljaa. Nyt. Jouko. Ihan hiljaa. Mitä helvettiä sä leikit? Täytyy, että mä luulen, että sä oot se hullu!